Japanilaiset alakoululaiset käyttävät randoserua koulumatkoillaan. Randoseru on nahasta tai keinonahasta valmistettu reppu, joka on tunnistettava neliskulmainen ja suunniteltu oppikirjojen ja koulutarvikkeiden kantamiseen. Se on erittäin kestävä ja sitä voidaan käyttää jopa 6 vuoden ajan. Värejä ja malleja on runsaasti saatavilla. Japanissa on perinteistä ostaa uusi randoseru ensimmäiselle luokalle meneville lapsille, ja sitä pidetään arvossa aina alakoulun loppuun asti. Viime aikoina värivalikoima on monipuolistunut ja kirkkaat värit ovat yleistyneet. Myös erilaiset mallit ja vaihtoehdot ovat lisääntyneet. Randoserun hinta vaihtelee tyypin ja merkin mukaan. Yleisesti hinnat liikkuvat 300–600 euron välillä. Laadukkaammat tai merkkituotteet voivat maksaa yli 1 000 euroa, kun taas edullisempia malleja tai alennustuotteita voi löytää 100–200 eurolla. Nykyään on tarjolla monia eri materiaaleja ja malleja, joten jokainen voi valita oman budjettinsa ja mieltymystensä mukaan.